vuonna 2003 opiskelin Idänkauppa-ammattikorkeakoulussa ja tulin sitten kyselemään ihan semmoista tilapäistä jotain pientä hommaa varaston puolelta itse asiassa, mutta sitten kun ne kuuli mun taustan ja mitä mä opiskelen ja tänne tarvittiin sitten toimiston puolelle venäjän kielen taitoista, niin pääsin sitten suoraan tänne toimistolle, ei tarvinnut varastolle mennä. Ei ole varsinaista logistiikka-alan koulutusta, että muutama kurssi on ollut semmoinen, mikä liittyy logistiikkaan, kuljetuksiin. Perinteisesti on ollut nämä merkonomin tutkinnot, tradenomin tutkinnot, mitkä jollain tavalla liittyy, mutta on myöskin ainakin Kotkassa on ihan logistiikkapuolen koulutusta. Aamulla ensimmäisiä asioita, kun tulee töihin, niin tarkistetaan, mitä autoja on saapunut tänne meille. Ja meillähän on edellisenä iltana tehty suunnitelmat, mitä lastataan. Ja sitten varaston kanssa käydään läpi, mistä autosta aloitetaan lastaus. Ja pikkuhiljaa, kun saadaan lastaukset hoidettua, niin ilmoitetaan sitten asiakkaalle, että mitä on lastattu ja mahtuuko kaikki vai tarvitaanko mahdollisesti jotain lisäyksiä, että autoon on jäänyt tilaa. Tavallaan toimii sitten varaston ja asiakkaan välillä linkkinä siinä. Sitten kun lastaukset on hoidettu, asiakkaat antaa jonkun näköiset ohjeet, että millä papereilla autot lähtee. Ja yleensä kyllä tiedetään etukäteen jo, että mikä on se tulliasiakirja, millä se menee eteenpäin. Me sitten täällä toimistossa tehdään nämä tullipaperit, rahtikirjat. Sitten vaan vapautetaan auto ja menee tullin kautta eteenpäin. Eli meiltä yleensä Venäjälle vähän katsotaan sitä aikataulua seuraavalla päivällä. No, tämä työ vaatii stressinsietokykyä, koska voi samaan aikaan tapahtua montakin eri asiaa, että puhelin soi koko ajan, sähköpostia tulee ja pitäisi soittaa vielä johonkin kolmanteen paikkaan ja on semmoista taitoa, mitä sitten oppii tässä työssä. Parhaat puolet tässä työssä on monipuolisuus, että kehittyy koko ajan. Koko ajan pitää oppia uusia asioita. Itse ainakin tykkään, ettei tarvitse istua vaan toimettomana tuntikausia. Että koko ajan riittää hommia. Tälle alallehan pääsee, jos omaa kaupallisen koulutuksen, jos osaa kieliä, venäjä ja englanti ensisijaisesti täällä päin. Jatkuvastihan haetaan huolitsijoita. Ihan työvoimatoimistossa on jatkuvasti useita paikkoja vapaana. Mutta jos haluaa johonkin tiettyyn firmaan mennä töihin, niin kannattaa sitten vaan rohkeasti mennä kysymään, koska muillakin aloilla arvostetaan sitä omaa aloitteisuutta. Ja jos ala kiinnostaa ja tuntuu siltä, että pystyy käsittelemään pientä stressiä, jos ei ole hermoheikko ihminen, niin rohkeasti vaan tänne mukaan.